huomentaa ihmiset täältä liikkeelle. Katsotaanpas muutama tuota. Kelaustahan on paljon kyselty. Niin sanottu, että meillä on eniten myyty jikikala, niin jikikala tämä Mikado Golden Eye. Tässä on hintalaatusuhteelta hyvää kelaa, että 1,06 tonni kutonen maksaa 39 € ja tonni 7 vielä 60 ja tonni 7 on ollut viime kesänä mullekin jikivavassa, niin sillä useampi 100 tuntia heitelty, eikä mitään ongelmata, että hintalaatusuhteelta hyvää kelaa. Ja se on tosiaan eniten myyty. Ja toki löytyy sitten apulta Penpatelilta, niin siitä saa sitä 60-400 € asti, niin siltä väliltä löytyy kansani jikikeloja, mutta silti sanotaan, että kalliimman luokan kelat, niin se on pikkurillin kokoinen osa ihmistä, joka ostaa niitä kalliimman luokan, että Golle Ae esimerkiksi, niin sitä on myyty just ylivoimasti eniten. Ja sitten on Blackstone, niin tämä pyörii siinä 100 hintaluokassa pikkusen yli, niin mulla on tällä kaavella haakivavassa ja tämä, ja sitten on pienemmän luokan Blackstone on tuossa kuhakikkaussetissä, että tämä on samoin Eomerilla niin asiakasvennessä niin käytetty kelaa haakivavoissa, ja viime kautena kun oli Eomerilla tosiaan, niin sen 8,5 113 senttisen haaven, niin tällä kelalla minä se ruuvasin sieltä. Että hyvää kelaa ja kestävä. Ja nythän on tullut Mikadolta tälle kaavelle tämmönen uusi malli, eli Lavida. Se on ihan tyylikkä näköinen kelaa. Kelaa, että tuokki on ihan hyvä varmaan tuohon testiottoni kevyen haaven kalastukseen ja jikkaukseen. Ja sitten on tullut Airflowta niin tämmöstä matkaperhosettiä. Tämä katsotaan tämmönen näin sanottiin pakettiin mennä. Nämä on kanssa ollut suosittuja. Ja sitten tosiaan tämä keräämiset leikkurit. Tämä on niin kuitusiimalle tarkoitettu ja on hyvät. Siinä ei tarvii nyhsämätä sen kuitusiimon kanssa, että tuolla kun napsassa on, niin se on hellurea ja siimalle on saati poikki, ei kerkiä edes kissaa sanoa. Ja tuolla pitää näette vielä tätä Hunters-elementtiä, niin tämmösiä pukuja, niin -40% on. Mukavan näköinen kuosi, tuo vielä kun mennään mehtä, niin metässä oot kuusen takana piilossa, niin ei huomaa, että kuka siellä on. Siinä on mallinukella pieltä. Siinä on sitten sastan teepaito ja erilaista kuosia löytyy. -30%. Ja siinä on kanssa sastan teepaito -30%. Ja näin nikkästi. Mutta tästä jatkellaan päivä ja laitellaan tavaraa tähän hyllyyn tuossa. Ja kalavehkeistä tosiaan. Sitten aina jos askarruttaa joku, että minkälaista settiä kannattaa, niin voi kysyä ja näin poispäin, niin sitä vartenhan minä teillä on, että aata, että kaikille löytyy jotain, joka sitä hintaluokasta haluapa sitten laittaa 400-100 siihen kelloon, niin aina löytyy jotain. Pyritään siihen, että kaikille löytyy kalavehkeet kaavelle. Että minähän myy. Ja. Sitten tosiaan niin perhosiimoja tosiaan löytyy, niin niitä löytyy paljon ja katsotaan vielä se perhosiimahylly. Ja sieltä löytyy kaikille kanssa perhosiimat ja sieltä löytyy isot hyllyt perhosiimoja. Toiselta puolelta jatkuu. Ja sitten tosiaan perhovavaat kaikki, jokaista hintaluokasta. Niitäkin löytyy sieltä 200 eurosta 700 euroa siltä väliltä, että kalliimmat perhovavaat on 700, että niitäkin löytyy jokaiselle jotta, että haluaako kallista halappu ihan miten vaan, niin
jokaiselle siltä aina taiottaa joku jonkunlainen vehe kätteen. Tosiaan ne kumihavas vaavit kanssa, että Mikaelolta, että tää löytyy sitten tommosena mallina, joka ei taitu. Ja sitten löytyy taittuvana mallina. Eli se menee aika pieneen tilaan sitten, kun se taittuu, niin se on helppo sitten haavennosta, niin taitto se haki ja sitten punnita siinä se. Ja sitten voi pennereillä se pitää, että se on vielä veissä, että sitä ei tarvi sillä nostella ylös, että kuivalla, että siinä rahassa punnit tosi ja ei tarvi haave olla niinku pennessä pyöri, että se voi levätä siinä pennereillä. Mutta sitten minä laitan tästä heti videota sinne linjalle ja niin, ja sitten pitää katsoa tämä, niin elikkä nyt nämä eiliset tarjoukset, mitkä oli nämä, niin ne loppuu nyt tähän hetkeen. Että siinä on 35 eron tilaksi, niin tällä hetkellä sitten ei ole mitään tarjouksia, että pidetään aina se suunnilleen vuorokaas illasta aamuun ne tarjoukset aina voimassa ja silloin tällöin laitetaan niitä uusia sitten tulemaan. Ja näin nikkeistä, mutta silti aina niin kalatillaksi niin tullut se kalamitta ja tarra, että ne on jatkuvana tarjouksena on näin mukana. Näin.